Ja morjesta vaan kaikille, meikäläinen on edelleen VV tällä puolella ruutua ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden YouTube-videon pariin. Ei ole pitkään aikaan tullut tehtyä tänne puolelle mitään. Mä oon kuitenkin tehnyt sisältöä, mä oon nimittäin live-striimailu aika paljonkin tässä viimeisen puolen vuoden aikana. Ja mikäli teitä kiinnostaa yhtään ajankohtaisista asioista keskustelu, yleinen chillaaminen tai videopelit, niin tulkaa ihmeessä katsomaan kaikkea tätä löytyy meikäläisen live-striimeistä. Joten nähdään siellä, eiks jee? Tänään kuitenkin luvassa jotain, mitä tällä kanavalla ei ole ikinä ennen tehty, koska tällä kanavalla on muutenkin menty hyvin pitkälti mun kiinnostuksen kohteiden mukaan. Joskus mua on kiinnostanut valokuvaaminen, toki kiinnostaa edelleen. Joskus mua on kiinnostanut videopelit, toki ne kiinnostaa edelleen. Mut viimeiset 3 vuotta mua on kasvavassa määrin kiinnostanut formula. Ja musta on tullut ihan siis formulamies henkeä ja vereen. En mä vieläkään autoista mitään ymmärrä, mutta mä tykkään nimenomaan kilpa-ajamisesta. Ja mä oon itekin ajellut esimerkiksi uudessa Gran Turismo 7 tosi paljon. Mut se on ihan toinen asia, ei mennä siihen nyt. Tänään olisi kuitenkin nimittäin ajatuksena, että listataan huomenna, kun mä kuvaan tämän videon, niin huomenna alkavan formulakauden kuljettajarankingi ihan sieltä 20 sinne 1 asti. Että miten mä ajattelen, että tämä kausi tulee lopulta päättymään, mitkä tulee olemaan ne lopulliset pistejärjestykset, kun Abu Dhabissa ruutulippu heilahtaa. Pidemmittä puheita, tai itse asiassa oli ahdistavan pitkät puheet, joten siirrytään jo kiireesti listan pariin. Kuten kaikkien listojen kanssa, lähdetään tämänkin listan kanssa liikkeelle aivan pohjalta, eli sieltä 20 niin kutsutulta jumbo-sieltä. Ja mikäli täällä on kovia formulaseuraajia, jotka on kattonut molemmat nämä talvitestit, niin saattaa jopa olla yllättynyt siitä, että mä jätän edelleen pakan pohjimmaiseksi Haasin ja tarkemmin ottaen Mick Schumacherin. Nyt kun Mazepin on saanut potkua tiimistä ja tilalle on tullut vanha tuttu Kevin Magnussen, niin mä uskon, että Magnussen kokemuksellaan, Haas-kokemuksellaan ja kokemuksellaan tuo enemmän pisteitä kotiin kuin Mick Schumacher, jonka mä uskon jäävän edelleen pohjalle, mutta en usko, että tulee jäämään 0 pisteeseen. Mä oletan ja toivon, että Haas pystyy snatchaamaan pisteen tai pari. Mutta nyt tää viime viikkojen haippi sitä, että Haas voisi olla jopa midpackin kärkeä, on mun mielestä vähän liian kaukaa haettua. Mä oon edelleen sitä mieltä, että Haas tulee jäämään pohjalle. Mut mä en kuitenkaan usko, että Haas jää yksin tänne pohjalle. Mä oon nimittäin jättänyt siellä 19 Alfa Romeon toisen kuljettajan, eli ainoan tulokaskuljettajan Guan Yu Zhoun, tai niin kuin kiinalaisittain ihan nimi pitäisi sanoa toisinpäin, eli Zhou Guanyun. Mulla ei suoraan sanottuna ole Alfa Romeosta kovin paljon hienoa sanottavaa. Ennen testejä mä olisin nostanut Alfa Romeota jopa sinne pikkusen korkeammalle. Tää voisi olla nyt se vuosi, kun ne nostaa itsensä sieltä pohjalta edes vaikka vuoden 19 tasolle. Edes, mutta testien mukaan niin ei ole todellakaan käymässä. Kaunis Alfa Romeon auto tulee mun mielestä jäämään pohjalle taistelemaan Haasin kanssa näistä jumbosijoista ja mä veikkaan, että tulokaskuljettaja Guan Yu ei saa autosta läheskään niin paljon irti kuin myöhemmin listalla tuleva suomalainen Valtteri Bottas. Kuitenkaan Bottas ei löydy heti tallikaverinsa yläpuolelta, vaan mä ajattelisin, että sijalle 18 jää toinen Haas-auto eli Kevin Magnussen. Kuten mä aiemmin sanoin, mä uskon, että Haasien välinen kamppailu kääntyy Kevinin eduksi, mutta mä en kuitenkaan usko, että Haaseilla silti taistellaan mistään suurista pistesijoista. Mä vaan uskon, että Magnussen onnistuu snatchamaan muutaman pistesijan enemmän kuin alempana olevat Zhou ja Schumacher. Ja sama malli jatkuu, nimittäin Alfa Romeon toinen kuski Valtteri Bottas jää sijalle 17. Mä en suoraan sanottuna näe Bottaksen ja etenkään Alfa Romeon yltävän korkeammalle. Mä voisin kuvitella, että Bottas saattaisi aika ajoissa jopa oikeasti olla yllättävänkin hyvä, joten sen takia Bottas on listalla 17. Musta tuntuu, että tää ei edes kaipaa oikeastaan tallin takia enempää selittelyä. Mut sitten alkaa mennä mielenkiintoiseksi. Nimittäin seuraavaksi löytyy talli, jonka kanssa mä tappelin viime vuoden näissä mun kuljettajaennustuksissa, koska silloin mä laitoin tämän kyseisen tallin tallimestaruudessa 3. Vaikka viime kaudella tämä kyseinen talli oli joskus jopa toisiksi viimeisenä. Kyseessä on tietenkin Aston Martin ja se, mitä mä
aion nyt tehdä, tulee herättämään vihaa. Mutta mä jätän Sebastian Vettelin sijalle 16. Mä en näe, että Aston Martinien pisteero keskenään on ihan kamalan suuri ja hyvin pitkälti tää pohjustuu nimenomaan täyteen veikkaukseen. Mut mulla on tähän kuitenkin myös pieni perustelu. Mä nimittäin olen sitä mieltä, että Vettel saa korkeampia sijoituksia. Vettelin huiput on paljon suurempia huippuja kuin tiimikaveri Strollin, mutta Stroll, sitä ei voida kieltää, on oikeasti ollut yllättävän tasainen ja jopa epäonninen viimeisen parin vuoden aikana, joten mä uskon, että Stroll pystyy tuomaan tasaisesti pisteitä ja sen takia Stroll löytyy listalta heti Vettelin yläpuolelta eli sijalta 15. Seuraavana on tiimi, jonka mä uskon tosiaan tekevän pientä nousua, koska sitä ei ole aiemmin tätä listalta löytynyt, mutta mä en usko, että se sen korkeammalle yltää. Nimittäin sijalta 14 löytyy Williamsin Alex Albon. Jälleen toinen aika rohkea veto laittaa Albon pisteissä alemmaksi kuin tiimikaveri Latifi. Mä uskon, että Latifin vuosi on nyt. Mä en oo mikään ihan top one Latifi-fani, mutta meidän täytyy katsoa tilastoja taaksepäin. Joo, Russell pisti Latifia turpaan aivan satasella vuonna 2020 ja aika kovasti myös vuonna 2021. Mutta etenkin kun katsotaan nimenomaan loppupuoliskoa ja miksi koko vuottakin, niin Latifi oli koko ajan lähempänä ja lähempänä tallikaveriaan niin aika-ajoissa kuin kilpailuissakin. Ja tässä pitää muistaa, että Russellia pidetään kuitenkin yleisesti tämän hetken yhtenä parhaimmista kuljettajista. Mä väitän, että lähes kaikkien listalla Russell menee ehkä tyylin top 5 parhaimpia kuljettajia, ketä liigassa tällä hetkellä on. Joten kun tiimikaveri on ollut noin tajuttoman kova, niin se vertailu on myös ollut aika tajuttoman raakaa. Joten mä veikkaan, että Latifi ei oikeasti ole läheskään niin huono kuin miltä se ihmisten silmiin näyttää. Ja Albonista täytyy sanoa vielä sen verran, että mä en edes usko suoraan sanottuna ihan älyttömiin suorituksiin hänen kohdallaan. Mulla on jäänyt Red Bull-vuosista semmonen kuva, että hän ei välttämättä ihan parhaimpia kuljettajia liigassa ole. Ja mua ehkä kieltämättä pikkusen jopa ärsyttää se, että se sai uuden mahdollisuuden, vaikka olisi ollut muitakin hyviä kuljettajia, keitä ottaa. Ja mua jotenkin, musta jotenkin tosi outoa, että Mersun junioritallissa, mitä Williams epävirallisesti on, niin on hyvin vahvasti Red Bull-taustainen kuljettaja. Ja niinku, siis Albonin kypärässä on aktuaalisti Red Bullin logot. Joka tapauksessa siirrytään eteenpäin. Äsken puhuttu tallikaveri Latifi löytyy Albonin yläpuolelta sijalta 13, jonka jälkeen siirrytään mun mielestä hyvin todennäköiseen sijoitukseen, eli sijalta 12 löytyy Yuki Tsunoda. Mä en missään nimessä ajattele, että Yuki olisi huono kuski. Mä ajattelen, että Tsunoda tulee tänä vuonna parantamaan viime vuodesta älyttömästi. Mut mä en myöskään usko, että Alfa Taurilla suoraan sanottuna päästään parempiin sijoituksiin. Minkä takia mä oonkin laittanut tiimikaveri Pierre Gaslyn vaan sijalle 11. Joka saattaa monelle tuntua tosi oudolta, koska Gasly on ollut viimeiset 2 vuotta liekeissä. Gasly on yksi parhaimpia kuskeja liigassa tällä hetkellä. Red Bull puolivuotinen ei näyttänyt sitä, mutta sen jälkeen paluu Toro Rossolle ja sen jälkeen Alfa Taurilla 2 vuotta on näyttänyt tajuttoman hyvältä. 1 voitto, podiumeja, mitä vielä on Gaslylle luvassa, ei tiedetä. Toivottavasti nousu johonkin korkeampaan, parempaan talliin. Mutta tänä vuonna mä en usko, että pisteissä juhlitaan ihan vaan pelkästään auton puolesta. Siirrytään ylempään kymmenikköön ja seuraavana tulee jälleen semmonen, mitä mä arvoin hyvin paljon. Mä olisin voinut laittaa ylemmäksi, mä olisin voinut laittaa alemmaksi ja oikeastaan tää henkilö ja oikeastaan tää talli on semmonen, mitä mä oon nyt pyöritellyt tässä viimeisen kuukauden ajan paljon ylempänä ja myös paljon alempana. Mutta lopulta mä oon tullut siihen tulokseen, että Esteban Ocon sijalle 10 ja tallikaveli Fernando Alonso sijalle 9. Vaikka Alppinen näyttikin testeissä aika tosi kehnolta, mä uskon, että siitä tullaan parantamaan. Ja mä uskon, että kauden mittaan parantuu niin, että Alppinen voi taistella jopa podiumsijoituksista joissain kilpailuissa. Joten mun mielestä Ocon, Alonso, kun katsotaan koko kautta,
niin Alppine tulee olemaan juuri tässä. Ja oikeastaan nämä vois mennä pisteissä kummin päin tahansa. Mut lopulta, vaikka mä en ole hirveä Alonso-fani, mä olen silti nostanut Alonson ylemmäksi. Mä uskon, että Alonson suoritukset voi ehkä olla kovempia. Mä myös uskon, että tiimi ehkä haluaa enemmän tilanteet pelata Alonso hyväksi, jos on mahdollista. Tässä kohti, kun noustaan ylöspäin näissä taulukoissa, niin on pakko laittaa McLarenin takki päälle ja oikeastaan samalla myös riisua se, koska mä aion tiputtaa suosikkitallini vain sijoille 8 ja 7. Tarkemmin ottaen 8:nneksi Daniel Ricciardo ja 7:nneksi Lando Norris. Mä uskon ja toivon, että Ricciardo parantaa viime vuodesta. Ricciardon viime vuosi oli oikeasti tosi kehno siihen nähden, mitä sen olisi pitänyt olla ja mitä se olisi voinut olla. Mä uskon ja toivon, että Ricciardo pystyy tänä vuonna suoritustaan parantamaan ja pystyy pitämään McLarenin siellä, missä sen kuuluu olla. Mä nimittäin näkisin asian niin, että McLarenin nelospaikka on melkein varma. Monet on tiputtunut McLarenia jopa tosi alas niiden omissa listauksissaan, mutta mä näkisin niin, että kaikki muut on alempana kuin McLaren, mut sitten tää kärkikolmikko on selvästi ylempänä kuin McLaren. Joten mun mielestä 7-8 ois aika kiveen hakatut, mutta toki mä toivon, että mä oon väärässä hyvällä tavalla. Sit siirrytäänkin tonne jännään kärkeen. Täältä saattaa löytyä yllätyksiä tai saattaa olla löytymättä, riippuu ihan millä kanalla te olette itse. Sieltä 6 multa löytyy Red Bull-kuljettaja Sergio Perez. Mä en suoraan sanottuna usko, että Perez pystyy tänä vuonna ihan älyttömästi parantamaan. Tiedetään kuinka äärettömän lahjakas ja hyvä Verstappen on. Mä en usko, että Perez pystyy toistuvasti yltämään Verstappenin suorituksiin. Mä en myöskään usko, että ainakaan tässä tapauksessa talli pelaa Perezin puoleen, vaan nimenomaan jos on tilanne, että pitää valita, niin pelataan Verstappenin hyväksi. Ja myöskin mä uskon, että tää kamppailu tulee olemaan tosi tiukkaa, mutta mä uskon, että Perez jää tästä top 6 alhaisimmaksi. Sieltä 5 löytyy toinen Mercedes-kuljettaja, eli George Russell. Mä arvostan Russellia, mä uskon, että Russell tulee pystymään hyviin suorituksiin. Mä uskon ja toivon, että Russell pystyisi vähän tökkimään Hamiltonia hereille tilanteissa. Mutta mä myöskin uskon, että Russell tulee kauden mittaan jäämään Hamiltonille pisteissä. Sekä, kuten huomaatte, molemmille Ferrareille. Joten mä oikeasti uskon, että tilanne ja kilpailu on tänä vuonna sellaista, että tullaan oikeasti taistelemaan 3 tallin välillä vielä kovemmin kuin vuonna 19. Ja seuraavana sieltä 4 meiltä löytyy Ferrarin Carlos Sainz. Mä tykkään Sainzista. Yksi on ehkä toi lattialla makaava oranssi takki, mutta joka tapauksessa Carlos on mahtava persona, mahtava kuski, mut nyt mä uskon, että top 4 tulee olemaan pisteissä äärettömän lähellä. Ja mä väitän, että Sainz on se, joka vetää pisimmän tikun ja jää 4:nneksi. Mutta sitten siirrytään kohti kärkikolmikkoa. Mun listaissa 3:nneksi jää vuoden 2021 maailmanmestari Max Verstappen. Mä en usko, että Red Bull on tänä vuonna niin hyvä. Mä en usko, että Max Verstappen on tänä vuonna niin hyvä kuin se oli viime vuonna. Mä uskon myös, että Hamilton tulee tänä vuonna olemaan vielä kovempi taistelija Verstappenin ja Hamiltonin välisissä taisteluissa. Ja kuten ehkä huomaatte, mä myös uskon aika kovasti Ferrariin. Joten katsotaan, miten sen suhteen käy. Tää voi mennä ihan perseelle, Verstappen voi ottaa toisen helpon mestaruuden, mutta tää on mun ennustus ja tää on mun rohkea ennustus. Ja seuraavaksi olisi nämä 2 kuljettajaa jäljellä ja kyllä, mä olen hypännyt mukaan tähän junaan. Lewis Hamilton jää sijalle 2 ja maailmanmestaruus menee tänä vuonna punaiselle värille Charles Leclercille. Mulla on semmonen fiilis, että nyt on Ferrarin vuosi. Mä en ole suuri Ferrari-fani, mä arvostan Ferraria. Mä tykkään Ferrarin kuljettaja 2, koska se on mun mielestä yksi tällä hetkellä kovimpia mitä on olemassa. Mut mä näen, että tää on silti tiukka kamppailu.
Mä en näe, että tää on missään nimessä selvä. Mä en näe, että tää on missään nimessä selvä edes puolin välissä kautta. Mä uskon, että taistelu käydään tosi kovana kaikkien kolmen tallien välillä. Mä näkisin, että Red Bull jää kuitenkin vähän muista jälkeen. Ja Mercedes ja Ferrari taistelee ei ehkä niin loppuun asti kuin mitä vuonna 2021, mutta silti hyvin, hyvin, hyvin pitkälle. Mä siis pelaan sen suhteen, että Ferrari tulee olemaan tänä vuonna maailmanmestari ja maailmanmestaruus henkilökohtaisesti tulee menemään monakolaiselle Leclercille. Toivotaan, että Leclerc pääsisi esimerkiksi Monacon GP:n maaliin ensimmäistä kertaa F1-urallaan. Hei, mikäli kiinnostaa katsella F1-juttuja enemmän tai meikäläisen naamaa, niin tulkaa ihmiset pistäytymään live-striimiin oikeesti. Höpötellään siellä kaiken näköistä ja varmasti etenkin tänä aloitusviikonloppuna, niin sieltäkin löytyy formula-aiheista kontenttia. Muistakaa myös heittää Instagramissa seurantaa, mä oon sielläkin silleen puoliaktiivinen. Mä koitan olla siellä taas uudelleen aktiivinen, mutta jotenkin se vaan meinaa aina jäädä. Mä en oikein tykkää käyttää puhelinta, niin mä koitan välttää sitä. Nyt kuitenkin tämä video oli tässä, nähdään jälleen seuraavan kontentin parissa. Meikäläinen kiittää ja kuittaa, se on morjes.